Kerro sun työstä, mikä vaihe sulla siellä on menossa, mitä mietit sen suhteen tällä erää? No siis tää on tämmöisen otsikon alla nyt ollut työnimenä ainakin tää mun tuleva teossarja on niin kuin meidän välissä. Ja tää varmaan juontaa moneen asiaan tai jotenkin assosioituu mulle niin kuin sellaisiin kysymyksiin, mitä mä oon niin kuin tutkinut omassa taiteellisessa tutkimuksessani aikaisemmin ja tämmöiseen niin kuin pedagogisiin tilanteisiin. Ja meillä on nyt tämä työhuonekeskustelu, joka on tietyllä tavalla vastaava. Et meillä on kuitenkin se historia, että me ollaan oltu aikaisemmin vastaavassa suhteessa. Että sä oot ollut mun opettaja eri tilanteissa ja ohjaaja. Mutta kun mä aloin tekemään tätä teosta, niin mulla oli semmoinen ajatus siitä, että miten saisi siitä myös sitten siitä installaatiosta, joka jää sinne tilaan, galleriatilaan, niin elävämmän ja jonkinlaisen myös yleisölle suunnatun tapahtuman. Ja se, mitä siellä tulee sitten tapahtumaan, niin on tämmöisiä vähän vastaavia tilanteita. Ja yleisö voi siihen osallistua sitten todennäköisesti taiteen harrastaja tai taiteilija, jos nyt näikseen on. Mutta ihan alun perin mä olin ajatellut, että sinne tilaan tulisi jonkinlainen työhuonesimulaatio. Että mä koen työhuoneen semmoisena paikkana niin kuin myös itse tutkijana ja kuvataiteilijana, että se on semmoinen jonkinlainen rauhoittumisen ja semmoisen vähän meditatiivisenkin tilan paikka, jossa voi vaan olla ja sitten tietyllä tavalla hyvin yksityinen. Että taas sit se teos on hyvin julkinen, mutta sitä ei yleensä nähdä sitä yksityistä tilaa. Niin, ja tietysti työhuone niin kun se tukee sitä työtä. Ja tietyllä lailla musta on kyllä tärkeää, että se näkyisi myös yleisölle, että mitä se, koska se avaa kuitenkin sitä, mitä se taiteellinen työ on. Tuntuu, että usein yleisö ajattelee, että se on pelkästään se objekti jossain, onpa se minkä hyvänsä lainen, vaikka videoteos tai maalaus tai mikä vaan, mutta että se jotenkin sit rajautuu niin paljon pois semmoista, joka auttaisi ymmärtämään sitä, että siinä mielessä se kuulostaa hyvältä toi sun ajatus tolla lailla niin kuin avata sitä koko tilannetta ja niin kuin antaa infoa taiteellisesta työstä sillä lailla. Joo, koska konsepti on siinä, se on kuitenkin tämmöinen yhteisnäyttely, niin että me tehdään jonkinlaisia tällaisia, oli ne nyt minkälaisia vaan ulostuloja, mutta itse ajattelin myös, että on mielettömän kivaa, että kun teos jää sinne galleriaan, niin sitten jotenkin osallistuu sen elämään vielä. Että tämä teos nyt ei todellakaan ole pelkästään tämä työhuone, ja mä oon ajatellut sitten tietyllä tavalla sitä tutkijuutta, ja mä sitten menin tämmöiseen vähän arkeologisen maailmaan ihan muusta syystä, että mä olin Ateenassa residenssissä viime tammikuussa, ja sitten kun mä olin siellä ja kävin paljon katsomassa vanhoja kansallisessa arkeologisessa museossa veistoksia, niin sitten yhtäkkiä mulle tuli semmoinen olo, että meidän taiteilijuus on semmoista tutkijuutta anyway, vaikka ei oltaisi niin kuin tekemässä akateemista tutkimusta tai edes mitään virallista. Ja sitten mä ajattelin, että jos sinne tulisi sinne näyttelytilaan sitten semmoinen niin kuin telttamainen rakennus, joka on vähän vastaa semmoista niin kuin
vaaleita kankaalla niin kuin vaan suojattua tilaa, jotka arkeologit esimerkiksi laittaa vaikka jonnekin kentälle. Ja sitten se olisi sillä tavalla kutsuvaa, että siinä on yksi seinä auki, että tietenkin näyttelyvieras saa tulla sinne. Ja sitten sen ympärillä sitten voisi olla näitä muita tiloja, muita teoksia ja niihin mä oon ajatellut valokuvia ja piirustuksia. Ja ne pohjautuu jollain tavalla nyt tähän Ateenan aikaan mulle, että mä aloin kokea jonkinlaista yhteyttä ihmiskohtaloihin tällaisten vanhojen torsojen ja marmoripatsaiden kautta niin kuin semmoisessa niin kuin historiallisessa jatkumossa tämä ihmisyyden käsite ja ihmisyyteen kuuluva ja koko maailmassa olo semmoinen jatkuva tietynlainen tuska ja suru ja menetys ja toki ilokin, mutta jostain syystä ne nyt oli eniten pinnalla. Ne resonoi sulle ja ne puhui sulle. Siihen tuli yhteys niihin vanhoihin ajan läpi. Joo, ja se oli ihmeellistä, koska en mä ollut ikinä mitenkään. Siis kyllä me kaikki tuntee taidehistoriaa, jotka ovat opiskelleet kuvataidetta ja tietyllä tavalla aina käyn museoissa ja kirkoissa, kun matkustaa. Mutta sitten tuolla yhtäkkiä, kun oli yksinään pidemmän aikaa ulkomailla ja sitten meni sinne museoon, niin mulle tuli ihan semmoinen olo, että mä haluan mennä koko ajan uudelleen sinne. Ja ne patsaat jotenkin alkoi olemaan mulle semmoisia vähän niin kuin lohtu, vaikka ne oli aika... No, sitten joistain luin joitain hyvin traagisia asioita niiden taustalla ja se semmoinen, mutta sitten samaan aikaan ihan semmoinen hyvin niin kuin nykyaikainen olo, että me jatkuvasti kamppaillaan näiden samojen asioiden kanssa. Oliko siellä muuta kuin patsaita? Mä mietin just sitä, että onko se kolmiulotteisuus tai joku semmoinen olennainen siinä vai mitä? Näkyykö siellä muuta? Resonoiko siellä muu vai miksi juuri nämä patsaat tavallaan? No ehkä just ne patsaat. Ehkä se, että ne oli aseteltu vielä tilaan silleen, että sä saatoit kulkea niiden välissä. Että mulle tuli semmoinen, että niitä pystyi niin kuin lähestyä eri kulmista. Että mulla ei ollut valittu sitä yhtä katsomiskulmaa esimerkiksi. Jos se olisi ollut kaksiulotteinen teos, niin mä olisin sitten katsonut sitä siitä useimmiten, mistä sitä niin kuin on tarkoitus vain katsoa. Ja sitten ehkä se, että mä menin sinne aamulla 8:30, kun se aukeaa, niin siellä ei ollut muita ihmisiä. Niin sitten musta tuntui, että ne oli kaikki niin kuin mulle siellä niin kuin keskustelemassa. Ja sitten mä rupesin näkemään niiden patsaiden välissä semmoisia ikään kuin suhteita, että ne keskustelee. Joo. Siitä tulee jännä mielikuva, kun sä kerrot sitä, niin tavallaan just, että mä näen sut siellä niiden keskellä ja jollain lailla se sellainen niin kuin joku samankaltaisuus, vaikka sitten tietenkin, no totta kai ihmiskuva on nekin, mutta miten mä nyt saisin tämän, se herättää nimittäin, tuo herättää mussakin jonkun semmoisen jännän niin kuin semmoisen, että te olette yhdessä siellä ja ne tekee ja ne toimii, vaikka ne on, niin kuin, ne on paikallaan ja näin poispäin. Niin kuin te yhdessä muodostatte jonkun semmoisen mulle teoksen nyt tässä hetkessä, jota mä en osaa artikuloida edes tarkemmin, mikä sen tekee, mutta jotenkin jännällä tavalla. Että siellä on tämän ajan ihminen, joka kävelee siellä ja se on niin kuin niiden kanssa. Kokee jotain. Niin, ja niiden kanssa yhdessä tietyllä lailla, että ne sitä kautta herää henkiin myös ne ikiaikaiset. Niinpä. Joo, ja sitten kun mä tietyllä tavalla pidin aika pitkää paussia sit sieltä sen residenssiajan jälkeen, että mä en niin kuin katsonutkaan näitä materiaaleja. Sitten kun mä avasin mun siellä tehdyt luonnokset, joista mä sulle näytinkin jo jotain kuvia ja näytän vielä uudelleenkin, niin niissä tuli semmoinen jotenkin yhteys siihen myös, että
että mä oon sitten kuitenkin tehnyt omista valokuvista. Että mä en nyt tehnyt esimerkiksi museon niistä arkistovalokuvista näitä mun piirustuksia, vaan niistä kuvakulmista, miten mä olen ne nähnyt. Eli mä oon käynyt siellä itse valokuvaamassa ne ja sitten käyttänyt niitä mallina näille piirustuksille, joita mä ajattelin esittää tässä näyttelyssä. Ja se, että miten ne sitten tulee siellä esille, niin se jää vielä nähtäväksi, koska ne on ihan luonnosasteella. Ja samaan aikaan, kun mä kävin siellä museossa, niin sitten siellä aika paljon, kuitenkin mä kiinnitin huomiota tiettyihin eläinpatsaisiin. Ja mulla on ollut nyt vuoden verran tämmöinen hevostelukuume, että mä haluaisin ihan hirveästi yhteyden semmoiseen isompaan eläimeen. Ja mä oon lapsena ratsastanut ja käynyt talleilla jonkin verran vaan. Niin yhtäkkiä mulle tuli niistä hevosista ja niidenkin, kun ne oli aika hurjalla tavalla myös kuvattu, että ne aina jossain suuressa vauhdissa tai niille on käynyt vähän jotain, niin niissä tuli semmoinen, ne oli hyvin lihallisia, vaikka niitä saattoi puuttua osa kokonaan siitä ihan turvasta tai jostain, niin kuin korvat yleensä puuttuu ja näin. Niin, ja sitten koirat, sydäntäni lähellä, koska itse elän ihanan koiran kanssa, niin jotenkin niistä semmoinen, että ne on myös semmoisia ihmisen niin kuin aina semmoisen tunnetilan vähän niin kuin säästäjiä tai mukautujia ja semmoisia uskollisia. Ja nämä on mun peilauksia vaan, mutta että ne niin kuin tietyllä tavalla resonoi. Ja sitten mä aloin näkemään unia hevosista paljon ja siksi mulla on tässä näyttelyssä tulossa ainakin yksi sellainen hevosen pää, joka olikin mulle aika semmoinen painajaismainen. Oli myös ihania unia, missä hevonen kulkee vaan mun olan takana koko ajan ja tuntuu hirveän läheiseltä ja me kävellään vaan. Ja mutta tässä mä ajattelin sitten yhdistää tosiaan 2 semmoista patsasta, jotka oli aikoinaan yhdessä ja mä oon nyt erottanut semmoisen naishahmon ja mieshahmon. Ja sitten mä ajattelin, että miten väliin laittaisin nyt tämän hevosen, joka oli aika raju näky mun unessa. Se oli vähän silleen niin kuin mennyt rikki tai pilalle sen kasvo. Tai tämä turpa ja tämä koko toinen edusta. Jotenkin kiinnostava ajatus siitä, kun sanoit, että sulla on se ollut sun joskus nuoruudessa, että sä oot ratsastanut ja sulla on niin kuin hevoseen sillä tavalla niin kuin myös kehomuisti tietyllä lailla sieltä. Joo, todella. Ja tavallaan, niin kuin, että ehkä en tiedä tulee tai miten sä itse sen ajattelet, mutta että ikään kuin luot yhteyttä sen aikaiseen sinuun sieltä. Totta. Mahdollisesti, että ja miten sitten, kun se tulee niiden ihmisten väliin. Onko tämä se kuva, joka... Joo, tämä on nyt, mä oon vaan nimennyt tämän pariskunnaksi, mutta oikeastaan mä en ajatellut tätä silleen hirveän suoranaisesti pariskunnaksi, mutta tässä on niin kuin naishahmo ja sitten vähän tolleen niin kuin, vielä niin kuin etualalla. Mulle toi nainen oli jotenkin jykevämpi ja sitten toi mies on silleen, ne on vähän niin kuin molemmat toisistaan katsovat pois. Toki niistä puuttuu osia hyvin paljon, mutta tämä puhutteli mua tosi paljon. Jollain tavalla se resonoi niitä sitten sellaisia mun ehkä henkilökohtaisessa elämässä tätä vaihetta just vuosi sitten ja viime vuosina, että ero on aika iso asia ja eroaminen ja erkaantuminen jostain. Niin sitten jollain tavalla tämä ehkä kosketti sitä kohtaa. Mä en tiedä, miten paljon tämä on, kun se on kerran noin hajonnut toi patsas, kun se on niin ajan myötä rikkoutunut. Kuinka paljon se on, esimerkiksi toi pää ja mitä kaikkea muuta siellä tapahtuu, miten niiden kädet, kun tuolta laiselta puuttuu kokonaan kädet tässä, niin missä ne on. Ja sitten mä mietin tuon pojan, mä nimitän sitä pojaksi siksi, koska se näyttää, että se keho on kapeampi kuin aikuisen miehen. Joo. Se voi toki olla, voihan se olla meillä on kaikenlaisia kehoja myös aikuisina, mutta että mä rupesin miettimään, että onko toi alun perin itse asiassa, että siinä on äiti ja poika. No se oli sitten mulle toinen tulkinta. Ja se on tosi lähellä sitä, mitä mä nyt sitten tästä lähden vielä työstämään vaiheessa vasta on, mutta luonnostellut ikään kuin valokuvaksi semmoista. Just sen takia, että tuo on mun mielestä tämmöisen nuoren miehen kroppa. Ja mulla on semmoinen aikuisikää lähentelevä lapsi. Ja se tuntuu tosi hurjalta, miten se fyysinen läheisyys vaan vähenee ja vähenee, vaikka
joka kerta, kun hän lähtee kouluun tai on lähdössä ovesta, niin mä vielä yritän halata ja pussata. Mulla annetaan fistpumppia ja muuta, mutta sitten aina kuitenkin voidaan vielä halata ja olla läheisiä. Ja mä huomaan, että hänestä se tuntuu ihan kivalta. Tai jos me katsotaan jotain elokuvaa, niin hän saattaa siinä alkaa riehumaan, kun lapsena sitten silleen kuitenkin kroppa on vielä semmoinen vähän lapsellinen. Ja, niin sitten tämä kuitenkin äidistä tuntuu ihan hirveän raskalta se asia, että hän ei ole enää niin läheinen mulle sille edes fyysisestikään ja muutenkin hänen maailmansa on aivan toinen. No, mutta tiedätkö, mä annan sulle vinkin, mulla on itselläni vähän vanhempi kuin sulla, niin hänellekin oli tuo vaihe, mutta sitten nykyisin on toisenlaista, että hän aina itse haluaa halata, kun hän vaikka lähtee. Joo, pois. No onneksi kuulostaa. Että tulee takaisin tietyllä lailla, sit, kun on, mutta siinä täytyy olla se irrottautumisvaihe. Niin tämä on ollut sit mulle semmoinen niin kun ehkä ajatus, että mä nyt olen näitä luonnostellut näin piirustuksiksi, tällä tavalla eritellyt nämä hahmot, mutta ehkä näiden tiettyjen asentojen kautta, mitä mä löysin sieltä, niin mä sitten tein tämmöisen kavalkaadin vielä tämmöisen vaan luonnoksen, että jos olisi vaikka tuonne valokuvatapetti sinne mun näyttelyn ulkopuolella, että näitä hahmoja olisikin siellä seinällä useampia ja niillä on tämmöisiä erilaisia suhteita toisiinsa ja niin, miten nämäkin niinku liittyy toisiinsa. Tämä on minusta niinku kauhean kiinnostavaa jotenkin tämä näiden aina tämmöinen yhteys, että ne on kuitenkin ollut joskus kokonaisia patsaita ja siinä on ihan eri konteksti, mutta sitten miltä ne sitten vaikuttaa meille tai muulle, niin kuin vaan kokijalle. Niin. Mutta sä oot itse luonut nyt tämän jatkumon, tai sä oot liittänyt ne, että ne ei ole missään ollut aseteltuina tolla tavalla vierekkäin, vaan sä oot tehnyt tosiaan sen nämä on nyt erillisistä valokuvista laitettu tämmöiseksi sarjaksi tähän. Joo. Ja sitten että näissäkin just niin kuin mä sanoin, että se kuvakulma ratkaisee, että miten mä oon katsonut niitä, niin mä oon ottanut sen kuvan. Että sitten varmaan joku, joka dokumentoi siellä tai tekee arkistokuvia, niin ei välttämättä ole ottanut tällaista kuvaa niistä, niin näihin tuli kuitenkin jonkinlaista mun sitä omaa tunnetta mukaan. Joo. Nythän tietenkin, kun ne on tässä tällaisena niin kuin pitkulaisena jatkumona, niin sitten tulee meille joku niin kuin boardi, taikka siis sellainen, mutta riippuen tietenkin sitä koosta, mihin kokoonsa sen teet sen valokuvajutun, jolla sä voit tavallaan, jos ajattelee, että se on boardi, taikka se on niin kuin, jos mä ajattelen, että on aika siis rakennuksissa, tai jonkun niin kuin klassisen kreikan, niin onhan siellä niinku rakennuksissakin ne ylhäällä, ne on just kolmiulotteisina. Totta. Mutta se, että tietysti riippuu siitä, miten sä haluat sitä, mitä sä haluat siltä tilalta kaiken kaikkiaan, kun äsken sä puhuit siitä tutkimuksellisuudesta, jonka sä haluat tuoda siihen. Ja näin, mutta että, jolloin mulle itse tuli jo silloin vähän mieleen, että miten sä ajattelet sen eron sitten tavallaan tutkimuksellisuuden ja sitten ihan niin kuin, voiko edes ajatella niin kuin, milloin taiteellinen työskentely ei ole tutkimuksellisuutta? Niin. No, ehkä tämä menee sivujuonteelle, ehkä tämä ei ole relevantti. Mutta joo, mutta ehkä hyvä kysymys sille, että miksi mä haluan noin sinne, niin sitähän mä en vielä tiedä, kun mä en ole käsitellyt tätä niin pitkälle. Että mä oon tuossa laittanut sellaisen harmaalle taustalle, mutta sitten mä ajattelin, kun siellä on valkoiset seinät, että jos noi tulisikin niinku yksi yhteen niinku ihmisen kokoon tuommoinen valokuvatapetti, että sitten se valkoisuus sitten ikään kuin häivyttäisi sen rajat, että mistä se seinä jatkuu. Että siellä olisi vaan semmoinen, no se ehkä vähän simuloi sitä, että mitä mä itse koin, että tietynlaiset näistä mun niin kuin, ehkä ne suosikkipaikkoja
patsaat tulisi esille ja mä voisin tuoda ehkä myös katsojalle sellaisen kokemuksen, että vaikka me ei niitä patsaita ole tänne näyttelyyn tuomassa, mikä olisi sulla mahdottomuus tai enkä ehkä tekisi edes niiden kopioita, mutta ehkä tuomalla noi siihen tilaan, että voisi kokea vähän sitä samaa tietyllä tavalla sitä kokemusta, että nämä ihmiset tietyllä tavalla on elänyt aikojen alussa tai aikoinaan, ei aikojen alussakaan, mutta Ja sitten tulee jännä tunne siitä, mikä mulle tuossa alkuun, kun sä kerroit, tuli just siitä, että sä oot siellä niiden keskellä, sä kävelet siellä ja ne on ja sen niin ajat, tavallaan toisenlaiset ajat sekoittuu, koska se mun mielikuva susta oli ehkä juuri tämän takia, kun sulla on nyt tommoset, mä näin sut ton näköisenä siellä, vaikka sä oot ollut siellä lämpimänä aikana ja erilainen. Mutta sitten mä ajattelen sitä, että jos sulla on liikkuva kuva siellä, teknologia, tämän päivän teknologia ja ihminen elää siinä kuvassa ja liikkuu. Sitten sulla on tällaisia, jotka on toisesta ajasta, jotka on kolmiulotteisia aluealkaen, mutta sitten se on kuitenkin niin kuin pintaan tehty valokuva tavallaan. Ja sitten siellä on oikeasti ihmisiä, jotka on niin kuin konkreettisia oikeita ihmisiä. Niin tavallaan riippuen näiden koosta, jos on isoskos, jos on oikeasti tavallaan sen ihmisen mittakaavassa, niin se on aika jännä yhdistelmä erilaisia ihmisiä ja erilaisia niin kuin, erilaisia ajattelutapoja ihmisestä myöskin, niin kuin niiden teknologioiden kautta, joita mitä missäkin näissä niin kuin on mukana. Joo. Kun osahan näistä tietyllä tavalla on sitten näiden niin kuin jumalien kuvia, että nehän on tehty ikään kuin sanotaan semmoiseksi ihanne-ihmisen kuvaksi. Ja sitten toisaalta, kun ne on nyt näin kärsineitä, nämä patsaat, niin ne on niin kuin menettänyt sen glorian siinä mielessä, että niistä on tullut mulle paljon aidompia kuin jos ne olisi kokonaisia ja putsattuja. Mä tykkään noista tummentuneista marmoripinnoista ja mä ajattelin, että ehkä niissä mun piirustuksissakin se marmori muuttuu vähän niin kuin ihoksi, että mä saisin ne niin eläväksi ne pinnat, ettei ne jäisi niin kuin vaan kuviksi nukeista tai justa. Mutta se jää nähtäväksi, miten ne sitten viestii muille, mutta että semmoinen niin kuin ehkä että kun alkaa työstää jotain työtä, niin koko ajan sä pyrit johonkin. Se intentio voi olla niin käsittämätön sulle, että sä et edes tiedä, mutta sitten sä lähdet tekemään sitä vaikka jollain välineellä sitä pintaa ja sä koko ajan ajattelet, että mähän saatan koskettaa itteeni, kun mä piirrän. Tai kun mä mietin, että jos mulla ei ole tarkkaa mallia, niin mä pidän vaikka kiinni. Jos mä teen lonkan kohtaa, niin mä pidän tästä kiinni, että mä tunnen. Mutta nyt mä oon alkanut tekemään myös sitä, että jos tuossa on vaikka tommonen kangasriekale, niin se on tosi tärkeä, jos mä aion sen siihen jättää siihen piirustukseen, jolloin se kangas itsessään, se tunto on mulle tärkeää ja mun pitää löytää jostain semmoinen kangas, mitä mä voisin kuvitella, että sillä on päällä se, että mä voin kokeilla sitä. Aivan. Että semmoisen niin kuin aistillisuuden kautta mä voin vaan ainoastaan nauttia sen piirtämisestä. Ei mulla mitään tarkoitusta kopioida maailman parhaimmalla tavalla noita, vaan niin kuin lähtee ikään kuin siitä, että mitä mä aistin oikeastaan, kun mä teen niitä. Ja sitten mä toivon, että niistä voi välittyä jollekin toisellekin niitä vastaavia. Tai sitten jotain ihan muuta. Joo, kyllähän näissäkin tulee todella niin kuin vahvasti toi että se on rapautunut. Ne kaikki on rapautuneita. Ja jollain lailla just se, että itsessään jo, miten sä oot tähän laittanut ne perän jälkeen, niin näkyy nämä tapit. Niin just, että ne on niin vähän kepin nokassa vielä. Niin, ne on tavallaan ja ne on irrotettu jostain, mutta ne on nimenomaan fragmentteja jollain lailla. Ja silti se ihminen tulee siinä niin kuin ikään kuin
että se on olemassa siinä koko ajan fragmentoituneena, niin että se antaa jo kauhean voimakkaan sisällön ja tulkinnan. Kyllä jos mä ajattelen, että sulla olisi sellainen niin kuin puhtaana niin kuin, ja täydellisinä siellä, niin antaisihan se nyt aika erilaisen maailmankuvan niin koko sille tilanteelle. Että se olisi ahdistettuna niiden ideaalisuuden keskellä, niin kuin, jotka käy katsomassa sitä. Tulisi, että tämä antaa aivan hyvin toisen tyyppisen viestin ja sellaisen, niin kuin, sellaisen, että munkin on mahdollista tähän, niin kuin, että se resonoi mullekin noin. Just on tommosen sen rapautumisensa, haurastumisensa kautta eri lailla. Ne muuttuu todellisemmaksi kuin ne alkuperäiset niin kuin viimeistelyt patsaat, jos ne on. Niin, että se siinä just jotenkin vähän sellainen paradoksaalinen, että ne on tehty niinku semmoisiksi niinku ihannekuviksi ja nyt ne on noita, niin sekin jäi mulle niinku mietityttää, että me aina pyritään johonkin ihan, ehkä taiteessakin, mutta elämässä, niin aina pyrkii johonkin semmoiseen jonkinlaiseen timantin hionta niinku viimeistelyvaiheeseen, mutta sitten joka kerta mulle tulee semmoinen, että mä en saavuttanut sitä. Ja onko se syy, miksi jatkaa tekemästä taidetta, että taide on niinku semmoinen, että sä niinku jatkuvasti laitat itse semmoiselle alttiiksi semmoiselle vähän semmoiselle kyvyttömyydelle, semmoiselle niinku nää on mulla niinku vähän se tikun nokkalla, että ne ei enää voi lähteä tosta. Niin mulle välillä tulee ehkä tästä taiteen tekemistä semmoinen, että mä teen sitä ihan tosissani, mutta sitten mä katson sitä lopputulosta, niin sitten mulle tulee kuitenkin jossain vaiheessa semmoinen pettymys, että tästä tuli nyt tällainen. Ja sitten mun pitää tottua siihen, mitä siitä tuli. Ja sitten löytää se suhde siihen ehkä uudelleen. Eli ajatteletko se, että sä jatkat seuraavassa työssä sit siitä? Kun mä mietin nimittäin ihan sillä lailla, kun itselläni on pitkä aika yhden tekniikan käytössä, siis maalauksen käytössä, öljyvärimaalauksen käytössä. Ja siis 10 vuosien tauko, käyttänyt muita välineitä. Niin mä huomaan, että mä joudun luomaan sitä kieltä uudelleen. Ihan alusta saakka etsimään, että mikä mun kieli tämän välineen kanssa nyt on. Siis se kuvallinen jälki tavallaan. Ja tarkoitan sille kuvalliselle kielelle, että minkälaista jälkeä mä tuotan niillä välineillä, mitkä on. Niin kuin, että tavallaan se aihe, niin kuin ikään kuin näkyvä aihe on toinen taso siellä, mutta sitten se kieli on ihan muu vielä sen näkyvän aiheen lisäksi. Ja siinähän on kauhean sellaista niin kuin turhauttavaa se vaihe, kun tuntuu, että ei löydä. Että just toi, että ei tämä ole sitä. Ja pitää työstää ja yrittää etsiä, että löytäisi jonkun semmoisen, että tuntuu, että nyt se kieli niin kuin jotenkin, että siellä on jotakin nyt semmoista, mitä mä en ollut sanonut aikaisemmin oikeastaan. Koska se tarkoittaa, että sen kielen pitäisi niin kuin löytyä uusiksi. Niin. Ja se pitää ehkä aina luoda uusiksi, vaikka se ei ulkopuoliselle näyttäisi siltä ollenkaan, että sä olisit luonut itseäsi uusiksi. Mutta mä oon vähän samanlainen, että mä koen, tai se on saman kuuloinen vähän se prosessi, että en mä tuota mitään, jos en mä koe sitä, niin kuin, että mun on tarpeellista tehdä se niin kuin itteni kanssa selväksi. Ja kyllähän se liittyy vähän tutkimuksellisuuteen sillä tavalla, että kun alkoi kuvataiteilijan niin kuin olomuodosta mennä tähän taiteellisen tutkimuksen puoleen, niin mun piti oikeastaan vähän niin kuin hajottaa kaikki mun tavat, koska mä aloin tutkimaan niitä toimia ja sanallistamaan niitä. Ja mä huomasin sen, että se aiheutti mulle ihan hirveätä semmoista niin kuin destruktiota ikään kuin sille mun taiteilijuudelle hetkeksi. Nyt mä yritän löytää sitä takaisin ja outoa, mutta totta mä huomasin, että mä oon tehnyt vastaavan tyyppisiä teoksia ennen kuin mä oon mennyt Kuvataideakatemiaan. Mä löysin muutosta semmoisen rullan muutoaikana nyt tässä pari vuotta sitten. Että mä oon tehnyt 90-luvun alussa, ennen kuin mä oon mennyt Kuvataideakatemiaan 93, niin mulla on vähän samanlaisia aiheita.
Aika jännä. Oliko ne hevosetkin siihen aikaan vai oliko ne sitä ennen? Ne hevoset oli vähän aikaisemmin mun elämässä, mutta että nämä patsaat ja tietynlaiset niiden niinku tuominen johonkin toiseen ympäristöön, niin mä olin tehnyt semmoisen kuvasarjan, minkä mä olin täysin unohtanut. Ja sitten mä ajattelin, että mitä tässä nyt piti tehdä, että mennään ihan samaan pisteeseen, mutta ei todellakaan varmaan ihan samaan, mutta jotenkin se oli yllättävää, että sitten myös unohtaa, mitä on tehnyt ja mistä on ollut kiinnostunut ja miksi se sitten palaa nyt. Niin se on kiinnostavaa, että mä oon ollut kuitenkin silloin 20. Osaatko sä kuvata yhtään sitä nyt, jos ajatellaan tavallaan tämän kielen kautta ja tämän, että kun sä sanoit, että sä etit sitä niin kuin nyt uudelleen sitä tavallaan sitä taiteellista jotakin. No, ehkä mä nyt käytän sitä sanaa kieltä siinä niin kuin suhteessa siihen, että kun sulla on ollut se tutkimuksellisuus, joka on hajottanut tavallaan sitä. Ja sittenkin voisi puhua, että minkä takia, mikä siinä on se itse asiassa se ero, joka sen tekee. Mutta että osaatko sä kertoa mitään piirteitä tässä vaiheessa, kun nyt työ on sulla kesken? Että minkä tyyppisiä, tämä tietysti kertoo, tämä kuva, se antaa aika paljonkin materiaalia, että nämä hauraat figuurit, jotka sä asetat tietyllä lailla, ne on irti, ne leijuu irrallisena tietyllä lailla tuossa. Mutta se, että osaatko sanoa muuten niin kuin siitä niin kuin tavallaan kielellisestä piirteestä sen näiden tekniikkojen, joita sä käytät siellä ja joista sä niin kuin haet sitä, niin kuin sitä sun elävää taiteellisuutta, jos nyt niin sanotaan. Niin osaatko sä sanoa yhtään, että minkälaisia, missä se susta niin kuin näkyy, vaikka visuaalisesti tai miten vaan, missä piirteissä se on? Tai mä ajattelen visuaalisesti, koska kun mä mietin nyt tätä maalausta omalta puolesta, niin siinä se näkyy visuaalisina tietynlaisina eleinä. Mutta sulla voi olla, että siinä on joku muu kuin se visuaalinen ehkä, koska sulla on tavallaan niin kuin, nyt tässä työssä on niin moniulotteinen väline tavallaan, tai välineet on niin kauhean moniulotteisia. Että osaatko sä sitä niin kuin täsmentää yhtään? Pienilläkään, koska en mäkään pysty sitä kieltä muuta kuin näyttämään tavallaan. Sitten kun sitä on löytänyt, ja se löytäminen ei ole nopeata ollenkaan. Se on aika, siinä on, saa tehdä aika lailla niin kuin, ja antaa välineidenkin tehdä aika paljon. Että yhtäkkiä huomaa, että tuossa on niin kuin sitä, mitä mä haluan. Ja mäkin huomasin, että mä menin takaisin johonkin, mikä mulla oli puoli vuotta sitten ollut, jonka mä olin sitten hylännyt ja unohtanut. Sitten nyt se on taas, mutta se on eri muodossa tuossa. No, mä luulen, että minkä takia mä oon nämä kehot tai itse puhun itsestäni niin kuin ruumiina, mutta että, ja ruumiissa on niin kuin mun mielestä sana, mitä mä käytän niin kuin pohtiessani sitä olemassaoloa täällä tämmöisenä kappaleena, mutta mä koen, että voin samaistua noihin kepin nokassa oleviin välillä, että on niin kuin elämässä ollut semmoisessa tilanteessa, että se oikeastaan nyt pääset tästä mihinkään ja tämä pitää sua paikallaan. Ja sitten kun on tämä 50 keho ja silloin on ollut se 20 keho, niin mua oikeastaan nyt kiinnostaa vertailla, kun mä saan nämä piirustukset valmiiksi ja laittaa ne vierekkäin, että miten paljon mä oon saanut siihen muutosta ikään kuin sitä, että miten mä oon käsitellyt sitä, ihan siis sitä mallia, joka on ollut todennäköisesti aika sama maailmaa. Että mä oon silloin lähtenyt hyvin rohkeasti tekemään sitä ja nyt mä oon ihan hirveän varovainen, koska mä tiedän niin kuin kaikki ne loukot ikään kuin, että minkälainen lopputulokset voi tulla, jos mä vaan lähden tekemään. Ja sitten toisaalta mä mietin sitä omaa ruumistani, että mä tunnen sen paljon paremmin kuin silloin. Silloin mä vaan arvailen, mikä se on. Että siihen liittyy, se ei niin kuin suorasti liittyy seksuaalisuuteen, se liittyy enemmänkin semmoiseen niin kuin tässä talossa olemiseen, eli tässä kehossa tai ruumissa. Ja se on musta niin kuin se ehkä, että jos mä sais tuolla tilassa, just kun mä näytin vähän sitä videopätkää vaan nopeutettuna, että mä kuljen siellä ja mä kuvaan noita, niin että mä oon niin kuin omalla ruumiillani kokenut niitä toisia ruumiita, niin se on ollut mulle hirveän vahva elämys ja sitä niin kuin en usko, että olisin ehkä samalla tavalla pystynyt edes ilmentämään silloin. Mä oon tehnyt niitä 20-vuotiaana vähän vastaavan näköisiä teoksia. Ja se että se rapistuva ruumis nyt ei tarvitse nyt sanoa ääneen, mutta se on siinä läsnä jollain tavalla, koska siitä tulee sitten myös se olo, että
että nyt mä tiedän aika paljon enemmän siitä, että mitä tämä ikääntyminen tekee mulle. Ja mä en voi ikinä mennä vaikka sun kehoon kokemaan tämä maailmaa sun kehossa. Niin sekin musta on mielenkiintoista, että jokainen voi niinku vaan arvailla, mitä se toinen kokee siellä omassa maailmassaan. Mutta se kieli, mikä sitten syntyy, niin sehän on mulle, mä oon sokea silleen, että mä en osaa sitä ehkä vielä edes arvioida. Että muuta kuin sen, että mä luulen, että mä käsittelen niitä vähän eri tavalla. Siihen tulee se, että mä oon ollut tässä ruumissa paljon pitempään nyt. Niin. No sä sanoit sitä, että silloin nuorena sä lähdit niin kuin tosi rohkeasti ja nyt sitten on varovainen. Sen mä itsekin huomaan, että siinä on se ero. Nuorena niin kuin uppoutui siihen. Ja mietin yhtä opiskelijan kommenttia. Just viikolla studiovisitti yhden opiskelijan kanssa, joka sanoi sitä, että joka myös ei ole mikään kauhean nuori opiskelija, maisteri, joka on varmasti reilusti yli 30, ehkä 40 paikkeilla jopa iältään. Mutta just sanoi sitä, että kuinka hän niin kuin uppoutui silloin siihen, niin kuin siihen tekemiseen nuorena. Ja hän tavoittelee tavallaan sitä nytkin uudelleen, että pystyykö vielä, voiko sille upota. Sitä mä mietin kyllä kans, että mikä se on se, että onko se lopulta se uppoutuminen sit kuitenkin, jota niin kuin hakee nytkin, vaikka lähtee hirveän paljon varovaisimmin liikkeelle. Mä luulen, että siinä on niin paljon niitä tasoja, jotka pitää ylittää, että sä pääset siihen. Että kun mä sanoin, että mä niin varovasti olen katsonut vasta myöhemmin sitä, mitä mä oon tuottanut vuosi sitten, näitä ideoita tähän näyttelyyn, niin mä suhtaudun niihin semmoisella niin kuin kunnioituksella ja varauksella enemmän kuin ehkä aikaisemmin. Että silloin vaan, että no tästähän se nyt tulee, mutta nyt mulla on niin kuin mieletön koneisto ollut käynnissä, että mitä näistä tulee ja mä niin kuin oikeasti... En mä nyt sano, että mä pelkään, mitä niistä tulee, mutta mä tietyllä tavalla niin kuin olen niin kuin tietoisempi siitä prosessista. Ja se ei aina auta tätä taiteen tekemistä. Niin, se on jännä kysymys. Että miten pitäisi. Että kyllä mä niin kuin tavoittelen sitä olotilaa, että mä makaisin sohvalla ja tekisin kädellä näitä liikkeitä. Ja se syntyisi siitä samasta rentoudesta. Ja kyllähän siihen sitten jossain vaiheessa aina pääsee. Mutta se on jotenkin vaikeampi päästä tässä vaiheessa elämää. Joo. En tiedä, onko tämä niinku laajemminkin sellainen asia, että tulee vaan mieleen, että Marjatta Tapiolasta oli just, että hän teki vanhoja niinku nuoruuden töitä uusiksi. Aika niinku rajuja töitä sillä lailla, psyykkisesti raskaita töitä uusiksi nyt vanhempana ja kävi sitä läpi. Onko se sellainen, jota ehkä enemmänkin nyt... Koska mullakin on ollut mielessä ja tiedän jonkun toisenkin taiteilijan just se, että jännä olisi tehdä niin kuin uusiksi niin kuin niitä vanhoja katsoa. Ja itse asiassa mä lähdinkin vanhasta työstä liikkeelle, vanhasta liikkeelle nyt työstämään niin kuin uutta kokonaan, mutta en mä ottanut sitä, tai se oli vaikea mulla se, mä en voi tavallaan, tai se hyppii niin paljon eri suuntiin sitten. Mä mietin vaan jotenkin, että onko se sellainen asia, joka tavallaan tämmöinen aikojen, niin katseaikojen taakse. Onko kulttuurisesti niin paljon muuttunut jokin vai mikä siinä on, että ihmisiä kiinnostaa se? Vai onko se vaan, että tämän ikäiset ihmiset muutenkin tekee sellaisia jo, taiteilijat? Useimmat tekee se voi olla, että me kiinnitetään siihen nyt huomiota, kun me ollaan itse siinä vaiheessa myös. Ja kyllä mä luulen, että meillä on ollut jossain vaiheessa mielessä jopa tämmöinen ryhmänäyttelykin niiden mun kollegoiden kanssa, jotka oltiin samaan aikaan esimerkiksi opiskelemassa. Että tehdäänkö näyttely, jossa tehtiin
teokset silloin kaikki, niin tehdäänkö uusiksi ne. Niin. Sehän on ihan hirveän hieno jotenkin ajatus, mutta en mä tiedä, toimisiko se käytännössä ryhmänäyttelynä tai yhteisnäyttelynä, mutta että ehkä sitä koko ajan käyttää sitä materiaalia, mitä itsellä on, vaikka ei niin kuin ihan nimeäistä teen tämän teoksen uusiksi, koska nythän mulle käy vähän niin vahingossa, koska mä satuin vaan löytämään niitä aikaisempia teoksia. Että kyllähän me tietyllä tavalla kierretään sitä omaa kehäämme ja se aina menee välillä niille samoille urille ja sitten taas tulee uutta siihen mukaan. Mutta että nämä on nyt sellaiset hyvin vajavaiset niin kuin materiaalit sulle ottaa kantaa, mutta että kyllä mä niin kuin tietyllä tavalla niin kuin itsekin huomaan, että mä pystyn tälleen prosessiomaisesti helpommin työskentelemään sen takia, että mä oon niin kuin tämän ikäinen ja mä tiedän, että nämä prosessit etenee aina jollain tavalla, että ne lähtee johonkin suuntaan. Että oikeastaan nyt työhän ohjaa mua, enkä minä itseäni. Ja siihen mä oon niin kuin uskaltautunut antautua ja ymmärtänyt, että se on tämän luonne. Onko sulla nyt joku sellainen kysymys, jota sä erityisesti pohdit, jonka sä haluaisit mun kanssa käydä läpi? No oikeastaan se liittyy nyt vähän, kun sä tiedät, että mä oon käsitellyt tämän välitilan käsitettä niin lähinnä tässä pedagogisessa yhteydessä. Että se tietyllä tavalla mä ajattelin, että tämmöinen keskustelukin, että se saattaa synnyttää jotain sellaista, jota me ei tässä sanota. Ja se voi jäädä mun mieleen tai sun mieleen ja se voi syntyä myöhemmin ajatukseksi. Mutta että semmoisen niin kuin välitilanhan tutkiminen tässä jollain tavalla on niin kuin monella tapaa, että pystyykö semmoisesta asiasta tekemään teosta, joka ei ole millään tavalla niin kuin oikeastaan mitään niin kuin käsitettävää. Että sitä mä mietin, että onko tämä niin kuin vähän utopistinen tämä mun teoksen tai koko sarjan nimi on tällä hetkellä Meidän välissä, niin mihin kaikkeen se esimerkiksi sun mielestä viittaa, jos sä näkisit tuommoisen näyttelyn nimen, mitä sä ajattelisit siitä, jos sä olisi kauheasti kuullut. Ja sitten jos siellä olisikin tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin konseptuaalinen asia yhtäkkiä, niin onko tämä niin kuin jotenkin kaukaa kalasteltua? Että Miten tarkkauttaa välitilassa vai välitila, vai miten sä ajattelet, että sen nimi olisi? No mä ajattelin, että sen näyttelyn nimi on tällä hetkellä mulle Meidän välissä. Ja silloin mä ajattelin, että se viittaa siihen vaikka nyt tähän keskusteluun, tämän tyyppiseen tilanteeseen, että tässä voi syntyä jotain, mutta sitten se voi olla aika konkreettisesti ajateltuna, että kun katsoo noita teoksia siellä, että synnyttääkö se, jos mä asettelen ne vaikka noin niin kuin tuossa luonnoksessa on, niin synnyttääkö se jotakin, tai voisiko se synnyttää se tilanne sitten, että jos mä pidän siellä itse tämmöisiä työhuonekeskusteluja sitten jonkun yleisön kanssa, niin että millä tavalla. Tai mun ehkä ongelma on siinä tietyllä tavalla, että mä yritän aina niin paketoida jo valmiiksi tämän idean silleen, että mä tietäisin kaikki nämä sivujuonteet ja assosiaatiot. Sitten ajattelin, että miltä se kuulostaa susta se nimi. No jos mä ajattelen välissä, niin se on eri kuin meidän välinen. Koska välinen on sellainen, että se on enemmän yhdistävä tekijä. Mutta välissä tulee sellainen, että jokin on välissä. Jokin, joka ehkä enemmänkin, niin kuin, ainakin sen enemmän onko se erottava kuin se meidän välinen. Sitä mä mietin just, että miltä se kuulostaa. Mutta sitten tavallaan tuossa, että jos siinä on nämä kuva, tämä jono, minkä sä esität tässä, nämä rapautuneet niin kuin patsafragmentit, niin se kyllä avaa
ja antaa siihen sellaista niin kuin katsomiskulmaa, onpa se kumpi hyvänsä vaan. Ehkä enemmän jopa se meidän välissä, koska siihen jää sitä aikaa ja eihän sinne aikaa jää, mutta tyhjää tilaa siellä on, jonka mä nämä heti käänsin ajaksi omassa mielessäni. Mutta jotakin tällaisia erillisyyksiä, että siellä se ehkä siinä toimii niin päin. Joo. Et en mä tiedä, pitäisikö sulla sitten olla molemmat siinä nimessä meidän välissä, meidän välinen. Tai en tiedä, ehkä se on liian osoitteleva sitten, että se taas rupeaa jotenkin määrittämään liikaa sitä. No mä kyllä tykkään siitä, miltä se kuulostaa. Tää nyt rupesi kuulostaa tosi pragmaattiselta tää meidän välissä. Mä ajattelen niin kuin näin hyvin laatikkomaisesti, mutta sitten että toi välinen tai välisyyshän on myös semmoinen hyvä. Mutta sä kerroit kyllä sen, että sulla on ne 2 ihmistä ja sitten se hevosen on siinä välissä. Et tuntuu, että se jotenkin, se taas niinku aukeisi, kyllä se aukeisi sen toisenkin kautta, sen välin kautta. Tuntuu, että se enemmän asettuu jopa siihen. Joo. No musta tuntuu, että mä jään tätä pohtimaan. Että tää on alkuvaihe ja mehän nähdään sitten, mitä tästä tulee. No niin justiinsa. Ja sun täytyy sitten, kun tulee kysymyksiä taas, niin käydä läpi. Pystyn jotenkin sinne olemaan peilinä tai jonain tämmöisenä keskustelukumppanina, niin hyvä niin. No mutta ihan mahtavaa. Jäikö näistä jotain sellaista, joka se olisi jäänyt, että ei se nyt ihan noin mennyt, kun mä sanoin. Mä mietin sitä välissä myös, sitä asiaa vielä, sillä lailla, että mä kyllä koin, että tässä resonoi aika paljon. Tässä resonoi siis tosi paljon sille alkuun varsinkin. Niin niin kuin joku semmoinen meidän välistä, että mua kosketti joku sun ja se on resonointia. Ja joku tässä sun. Ja mä en tiedä minkä takia itse asiassa. Siis sun kertomuksessa ja siinä mitä tuossa on, niin se selvästi kosketti mua. Eli tässä resonoi jokin. No mutta joo, mutta siis kyllä ehkä se on myös, että en olisi uskaltanut kaikille olla kertomassa näitä, koska tässä vaiheessa saa työhuonekeskusteluja oikeastaan itselleen koskaan, vaan itse pitää niitä toisille. Niin mä oon tosi kiitollinen näistä kommenteista ja ehkä me palataan vielä. Joo. Kiitos. Kiitos.